Hyvääpä iltaa, hyvät ihmiset. Vielä aika yhden viimeisen VR-videon ainakin nyt toistaiseksi, sillä hyvin pitkällisen lainan jälkeen mä palautan tämän VR-järjestelmän sen lailliselle omistajalle. Laitetaan vähän noita peilejä pois, joo, koska nyt mä voin kääntää päätäkin. Tämä on Euro Truck Simulator VR, mutta ei pelkästään se, tämä on myöskin Tesla VR. Ei se nyt ole erityisen VR, mutta Tesla-rekko. Tesla-rekkojahan on tulossa markkinoille varmaan huomattavasti myöhemmin kuin mitä alun perin on innokkaasti luvattu, mutta kuitenkin tulossa täysin sähköisiä rekkoja ja mun käsittääkseni tänne olisi ainakin tarkoitus noudattaa oikeita speksejä. Jos näin on, niin voi jumpe. Tämä on ihan hillitön laite. Tämä nimittäin sähkömoottoreissa on se kiva puoli, että ne on lähes tulkoon pelkästään vääntöä. Tämä härpäke kiihtyy niin hervottomalla tahdilla. En mä käännykään väärään suuntaan, pitää vaan vähän veivata. Tää kiihtyy niin häkellyttävää vauhtia raskaankin kuorman kanssa, että se on jopa niinku, se on jopa jossain määrin hankalaa. Niinku nytkin. Tää niinku vaan meni. Ja nytkin mä vähän sen vaan polkasin kaasua, niin se on jo 30 menossa. Ja kuten kuulette, niin hiljainen se on, mutta se nyt on sähkö menopeleissä odotettavissa muutenkin. Mä en ole kauheasti pelannut Euro Truckia VR:ssä isolta osin sen takia, että mulle tulee tästä varsin huono olo, joten saattaa olla tätäkään koko videota en mene VR:ssä, mutta nyt ainakin tämän alkupätkän. Sinänsä tää on aika, mä menen jo hirveästi ylinopeutta, kun mä en osaa. Mä oon tottunut siihen, että niin nyt ajetaan rekkaa, että kaasupohjaa ja sit sitä voi pitää sille aika pitkän aikaa. Ei siinä ole mitään ongelmaa ja nyt sitten on sellaista, että. Mut joo, mä huomaan, että rekkaa ajaessa mulle tulee helpommin huono olo kuin oikeastaan mitään muuta järjestelmä tai minkään muun järjestelmän kanssa. Missä se on meidän? Tuolla on meidän säiliö. Tämä Tesla-rekka on muutenkin, siis ymmärtääkseni tämän pitäisi olla sellainen, niin kuin on julkistettu, että tästä olisi tulossa, niin tämä on myöskin siitä mielessä hauska, kun tässä on vain yksi istuin. Tämä yksi istuin. Oho! Wow! Okei, niin tämä tekee tälleen. Tämä yksi istuin on tasan niin kuin keskellä tätä. Joo. Osaankohan mä peruuttaa tän niin kuin näin vieraassa näkymässä? Näin ei oikein riitä tää resoluutio siihen, että mä näkisin, että tuunko mä nyt oikein tähän. Tähän peräkärrylle. Täytyy keskittyä vähän tähän, niin en niin kauheasti jutskaa. Heti kun polkas vähän kaasupulin. Vähän hankalaa se, että kun mä en yhtään osaa arvioida, että millä etäisyydellä mä edes oon. Nyt se kyllä näyttäisi olevan aika hyvin. Vähänkin kun polkaisee kaasua, niin tää vaan niinku pomppaa. Ja kyllä tekee tästä äärimmäisen nautittavan ajettavan. Okei. Ollaanko me kohdalla? Yes! Press T. Okei, nyt täytyy ottaa kypärä vähän sen pois. Ja sitten
sitten voidaan lähteä. Ja vaikka on perässä painava lasti, niin kyllä tää silti niinku loikkaa ihan hetkessä vauhteihin tää. Mutta on tässä sitten onneksi hyvät renkaatkin, ja kun ei ole ihmismatkustajia kyydissä, niin ne nyt ei niin kauheasti siitä häirinyt. Jos mulla on nestettä tuolla toi säiliö täynnä, niin on sekin tietysti vähän heikkoa. Ja taas mä oon... Käytetäänpä... vakkinopeussäädintä. Ja koska ollaan rekakuskeja, niin mennään 5 kilsaa yli nopeusrajoituksen, koska se kuuluu asiaan. Mutta joo. Tääkin on itse asiassa VR:lle, tää on miellyttävästi optimoitu Euro Truck Simulator. Tää pyörii munkin vähän pienempi tehosessa koneessa aika näpsekkäästi. Nyt nää on kans nää tällaiset, niinku, kun normaalisti näiden tällaisten ylämäki ramppien kanssa on vähän hätää kärsimässä, niin kyllä tämä kulkee. Ei muuta kuin... moottoritienopeuksille vaan. Mitään ongelmaa. Nopeusrajoituksia ei ole, joten mä en voi mennä ylinopeutta. Joskin tässä on 90 rajoitus tässä autossa. Pitää, että missä kohtaa tämän keskipiste on, niin se on aina vähän tällainen VR:ssä, kun on vähän eri näkökulma, kun on noin normaalisti tässä. Mut joo, Euro Truck Simulator pyörii mainiosti VR:ssä, vaikka olisi vähän heikompi speksinenkin tietokone. Mulla on ehkä luvassa töitä tuossa, tai toivon, että mulla on ensitalveksi töitä, niin kun on aika lupaava juttu, niin sit mä kyllä päivitän mun koneen joka tapauksessa. Jaha. Ai, tuhmaa. Oho. No oli sekin, että ei kato eteenpäin ja ajautuu pois kaistalta, mutta tiedä sitten, mitä hän on tehnyt. Se, mikä tässä on rajoituksena Euro Truck Simulator 2:ssa simulaattorina on se, kun tämä on ulkopuolinen modi, niin tämä ei tue sähkölatausta, eli tämä pitää pysäyttyä bensa-asemalla ja pitää tankata samalla lailla kuin normaalikin rekat, mutta se nyt ei ole niin järjettömän vaarallista. Ja onhan se tietysti toisaalta lepposampaa, että pysähdyppä tähän ja tankkaa silleen aika vähän aikaa kuitenkin suhteessa, ja sitten tankki on täynnä, kun on silleen, että pysähdyppä tähän 6 tunniksi. Vai niin? Mä oon vähän huomannut sellaista, että kun tää tosiaan on ulkopuolinen modi, eikä virallinen SCS:n kehittämä lisäosa, niin tässä on semmoista taipumusta, että jos kääntyy liian jyrkästi, niin toi fysiikka hajoaa, ja sen takia toi peräkärry ottaa damagea, ja siitä tulee kyllä sanktiota sitten, kun toimittaa tätä lastia määränpäähänsä, niin se on vähän huono homma. Se vaihtokin kaistaa tonne päin. Hyvä, hyvä meidän kannalta. Niin. Joo, tosiaan VR-testit jää nyt tältä erää sitten tähän. Mä tiedän, että se nyt ei ollut mun suosituinta sisältöä muutenkaan, mutta ne, jotka on ollut kiinnostuneita, niin ne kyllä on ollut kiinnostuneita. Että siinä mielessä varsin jees. Mielenkiintoinen kokemus kaiken kaikkiaan ollut VR-asioiden testaaminen. Siis loppujen lopuksi mua ei toisaalta sitten kyllä harmita se, että on aika palauttaa tämä myöskään, koska se on aika kuumottavaa pitää toisen
800 euron laitteita lainassa niin kuin reilu puoli vuotta ja toivoo, että no toivotaan nyt, että mitä ei tapahdu. Nyt ainakin tulee todettua, että palautus tehdään ehjänä. Mutta tosiaan, mä edelleenkin, vaikka mä oon löytänyt tälle enemmän käyttöä kuin mitä mä olisin odottanut, niin ei tää silti mun mielestä... Missä aiot sen mennä vai tulla vai mitä sä aiot tehdä? Ui saatana. Miksi sä pysähdyt keskelle moottoritietä? What a fork! Ärsyttävää. Poliisikisi vieressä. Joo, ei tapahtunut mitään. Ei yhtään mitään tapahtunut. Hullu kuski. No, onneksi on vaan simulaattori, niin voi vaan jatkaa matkaa. Silleen. Ihme meininki, mikä suakin vaivaa. Mut siis mä huomasin, että ne asiat, jotka VR:n käytössä itse asiassa loppupeleissä oli niitä hienoimpia, niin ei ollut niitä, mitä mä alun perin ajattelin. Et esimerkiksi Googlella on se semmonen kolmiulotteinen maalaussysteemi oli yksi hienoimpia juttuja, oli, mä en muista sen nimeä. Kun mulla oli siis semmoinen kokeilukausi, mutta se maksaa harvinaisesti kyllä Googlen tuotteeksi, niin se maksaa, niin ei sitten tullut käytettyä, tai mä en sitten ostanut sitä kuitenkaan. Mutta semmoinen oli yllättävän hyvä, ja niin kun semmoinen, mitä tuli käytettyä aika paljonkin yhdessä vaiheessa Erielin kanssa, oli semmoinen kuin Big Screen, kirjoitetaan yhteen, varmaan tänäänkin vielä. Törmätään vielä viimeisen kerran VR:n merkeissä Big Screenissä. Ja siinä on se idea, että sä oot virtuaalisessa ympäristössä, joka niin kuin tyyppien kanssa, ja sulla on semmoinen virtuaalinen avatar, joka se nyt ei ole vielä se niin kuin mitenkään kauhean erityinen tai poikkeuslaatuinen kuvio siinä. Mutta se, mikä oli aika jännä, niin oli se, että toi siinä voi, se nimi tulee siitä, että siihen voi projisoida oman näyttönsä näkyviin. Ja sulla on se pienenä edessä itselläs, jos sä haluat sen, siis toki saa laittaa pois ja kaikki on kustomoitavissa. Niin kun sun oma näyttö, niin te voitte katsoa omia screenejänne siellä kyllä siinäkin. Niin kun silleen. Että se on enemmän niin kuin sulle, vaikkakin kyllä sen näkee, kun katsoo sinne päin, mutta se ei varsinaisesti. Mutta sit sä voit niin kuin projisoida sen sun ison screenin siinä virtuaalisessa tilassa aivan valtavan kokoiseksi siihen virtuaaliseen tilaan. Ja sitten sitä voi myöskin pistää pyörimään, tai se myöskin heijastaa ääntä, jos sen tekee. Toi on hauska toi, tää Teslan. Ihme. No joo, ei tästä olisi saanutkaan mennä. No mä nyt vaan menin. Niin. Ja tosiaan, sit voi katsoa vaikka videoita tai leffaa yhdessä, tai niinku mä tänään aion pyytää Erieliä, että se jeesais mua parissa jutussa Photoshopin kanssa. Niin se on tosi mahtava, ja se on semmosia kaikkein selkeimpiä olen tulevaisuudessa hetkiä, mitä tän härmättimen kanssa on tullut saatua, että ne on niin kuin kaikki muutkin on ollut paljon muitakin semmosia ihan, että wow, ihan siistiä juttuja. Mutta sitten se on oikeastaan ollut se kaikkein merkityksellisin semmoinen, että hei, me oikeasti niin kuin ollaan virtuaalisessa tilassa, ja meillä on niin kuin oikeasti jotain, mitä 12 000 kilometriä
eroa meidän välissä. Ja sitten me ollaan aika siinä mielessä konkreettisesti samassa tilassa, että me voidaan työskennellä samalla ruudulla, me voidaan näyttää toisillemme asioita reaaliajassa. Se ei toimi minään sellaisena remote access-juttuna, mutta jo se, että voi niin kuin silleen, että hei, mulla on tästä tämmöinen, mitä nappia mä painan, missä kohtaa se on, niin se on aika iso. Ja jotenkin se, niin kuin, se on merkittävämpää olla, tai itselle tuntuu merkityksekkäämmältä se, että on oikeasti jossain tilassa tekemässä, niin kuin, vaikka se on virtuaalinenkin se tila, niin että on jossain virtuaalisessa tilassa, kun ihan olisi vaan jossain, missä sattuu. Tai niin kuin silleen, että olisi vaan niin kuin vaikka ruudunjako Discordissa. Ja mä en tiedä miksi. Siinä ei ole mitään loogista syytä, minkä takia se olisi yhtään sen ihmeellisempää, merkittävämpää tai merkityksekkäämpää. Se tekeminen sillä tavalla. Mutta Siinä vaan on joku. Tietysti siinä on se, että kun se on jaettu tila, jonka jos mulla ei ole ympärillä mitään muuta, niin sitä on helppo unohtaakin se, tai helpompi unohtaa se välimatka, mikä meidän välillä todellisuudessa on. Ja siis mä oon testannut tätä vaan Erilin kanssa, koska se on ainoa mun kaveri, jolla on oma, on myös kotona VR-vehke, että sillä on ihan oma Oculus-pohjainen järjestelmä. Me ollaan myös vertailtu sitä kautta näiden eroa toisiinsa järjestelminä. Mutta joo, ja se oikeastaan selittää aika hyvin sitä, että minkä takia toi Facebook oli siitä niin kiinnostunut. Mä arvelin aina, että tää olisi niin kuin... kyllä se varmaan enemmän ensisijaisesti onkin niin kuin enemmän pelaamista varten, ainakin nyt toistaiseksi. Mutta noilla on yllättävän iso merkitys näillä tämmöisillä kokemuksilla. Joskin sitten täytyy sanoa, että semmoiset avoimet sosiaaliset tilat, että semmoinen esimerkiksi kuin VR-chat, mä en oikein tiedä, miten se pitää sanoa, VR-chat vai VR-chat, ja sitten mä rupesin sanoa VR-chat, ja mä tajusin, että siinä ei mitään järkeä sanoa silleen. Mutta VR-chat, niminen softa, niin se taas on sellainen, että sä oot tiloissa, jotka on avoimia kaikille. Ja sielläkin voi, on sitten erilaisia avatareita ja kaikkea, mutta siinä tuli vähän semmoinen, se oli niinku, yksinkertaistetusti sanotusti, niin se oli semmoinen niinku VR-maailman Second Life. Nyt lähtee. Kattokaa, miten tää kiihtyy. Aha, mä osuin tuohon autoon. Niin kun, jos ei oteta sitä huomioon, niin se oli tosi tyylikäs suoritus. Mutta joo. Mitäpä pitikään sanomani? Niin siinä taas sitten jengillä on hyvin vaihtelevat noi mikkien laadut ja puhuu milloin mitäkin kieltä ja hankala ymmärtää toisiaan ihan täysin melkein tilanteessa kuin tilanteessa, niin siihen se tuli hyvin kaoottinen fiilis heti. Ja mulle ei onneksi käynyt mitään sen suuntaista, mutta no, ei ole varmaan kovinkaan hankala kuvitella, kuinka helposti siellä rupeaa sitten asiat lipsahtamaan tosi asiattomuuksien puolelle. Miten helvetissä täällä on 90 nopeusrajoitus, kun näin kapea tie ja noin jyrkät mutkat. Olisi tietysti voinut hidastaakin, mutta se olisi vaatinut, että minulla olisi pitänyt liikuttaa mun jalkapolkimelle. Kuka nyt semmoista jaksaa? Vakinopeuden säädi, niin silloin mennään vakinopeutta. Varmaan siinä oikeassa Teslassa tulee olemaan jotkut
semi-autopilot-moodit ja tota, sopeutuva vakionopeuden säädin ja kaikkea kaistavahtia ja muuta, mutta niitä tämä Eurotruck Simulator ei nyt lähtökohtaisesti tue, niin niitä ei löydy tästä. Tai mä en tiedä, olisiko se hyvä ajatus, että tollaisessa ammattiajossa, ai taas on oltu tuhmia, jumalauta. Tää on Eurotruckin yksi näitä ikäviä puolia. Herranjestas, että meidän pitää kääntyä tosta. Nyt on tyylikästä ajoa. Niin, se on Eurotruckissa, että näillä on niinku tällaiset maagiset jarrut noilla kaikilla muilla noilla tekoälyajajilla, ja ne ei kyllä epäröi. Niin epäröi hetkeäkään pistää jarruja tai tehdä äkkijarrotuksia niin kuin täysin täydestä tota, moottoritievauhdista. Mä en nyt oikein vakuuta mun ajamisellani, vaikka mulla siis on ollut ajokortti. Menin insin ekalla yrittämällä läpi ja niin kuin, silleen, syy miksi mulla ei ole enää ajokortti on se, että nykyään ei enää itse asiassa tarvii ajokorttiin käydä sitä toista vaihetta, mutta silloin täytyi ja mun loppu työt silleen, että mun täytyy tota, tai mulla ei ollut varaa sit käydä sitä, niin sit se meni tota vanhaksi se ajokortti. Mä tiedän, toi navigaattori sanoi, että mun pitäisi vaihtaa tälle kaistalle, mutta tota, en kyllä tiedä miksi, koska ei tässä ole tulossa mitään liittymää eikä mitään. Painetaan Arla-rekan ohi, koska se on saastuttava, huono ja hidas ja huonosti kiihtyvä dieselrekka. Ja minä olen ainoa oikeanlainen rekka, joka kiihtyy aika nopeasti, mutta näköjään sekin on päässyt semmoiseen tilannevauhtiin, että sieltä se nyt ihan lentämällä mennä ohi. Ah, tie tulli. Sepä ärsyttävää. No, katsotaan, onko tuolla pikakaistoja auki. Ei. Itä-Euroopassa on sellaisia, että niissä on jotkut skannerit, ettei tarvitse pysähtyä. Noin. Huomasi taas, kuinka tämä, kun on silleen, että nyt lähdetään liikkeelle, niin tämä menee liikkeelle, lähtee liikkeelle, eikä epäröi. Mut joo, sen takia mulla oli vaan se 2 vuotta ajokortti voimassa, kun voi olla ajokortti ilman, että tota, se, sen käy sen tokan vaiheen. Sitten se kävi vanhaksi. Sitten siis ei mun tarvi käydä ajokoulua uudestaan. Mä oon itse asiassa ajatellut, että nyt jos mä saan sen duunin talveksi, niin mä käyn ajamassa ajokortin loppuun. Se maksaa vaan jotain tyylin tonnin, koska mun täytyy käydä kaikki noi insit ja muut uudestaan. Ja mä en oo nyt... hetkinen. Mä en oo aika tarkkaan 10 vuoteen koskenut auton rattiin muuta kuin tähän tietokoneen rattiohjaimeen, niin tota, tai niinku vaan tämän tietokoneen rattiohjaimessa auton, tai tietokoneen rattiohjaimella auton rattiin. Sillä ei ole mitään väliä, mikä se taidotusmuoto on, vaan se juttu oli olennainen. Kyllä mun täytyy nyt jotain ajotuntia siihen allekin ottaa, koska en mä nyt uskalla niinku ihan 10 vuoden tauon jälkeen vaan niinku silmät kiinni ja sekaan meiningillä lähtee. Mun jalkakoordinaatio on vaan niin huono, että mä en pysty ajamaan kuin automaattivaihteisia autoja, mikä kyllä rajoittaa sitä autokantaa, mitä mä sitten saan ajaa. Aika paljonkin se on toinen syy, minkä takia silloin se kortti meni vanhaksi ja minkä takia mä en edes sen 2 vuoden aikana, kun mulla oli se kortti, niin en ajanut kertaakaan autoa, koska tota, mä en saan
saanut ajaa oikeastaan minkäänlaista autoa, mitä mun elinpiirissä olisi ollut. Äiti itse asiassa just hankkii uutta autoa, tai siis on tilannut jo uuden auton, ja siinä on kaikki mahdolliset herkut, mutta se on silti keppivaihteinen. Sata 10 kilometriä tunnissa, mutta kun ei tämä enää kiihdy tästä tämän enempää. Ja tie tuli. Perhana ranskalaiset. Tämä liste. Mennään tuonne, missä noin muutkin rekat. Ehkä pääsee vähän nopeammin. Nyt jos vaan hana pohjaan tosta ja perään, niin voisi tulla vähän sanomista. Mä ohitan kaikki. Oikeassa elämässä mä oon hyvin kärsivällinen ja korrekti ajaja, mutta näissä mä oon silleen, että nyt vaan niinku mennään. Elkäähän yhtään yrittäkö. Tuossahan muuten on selkeästi toi grafiikka, että ihan niin kuin tässä olisi toi noita edistyneitä ajonhallintasysteemeitä, mutta tosiaan niitä tähän simulaattoriin ei ole voinut mallintaa, niin niitä ei sitten todellisuudessa oo. Matka käy Ranskan halki. Tässä se kyllä käy aika paljon nopeammin kuin lentosimulaattorissa, vaikka ollaan periaatteessa huomattavasti hitaammalla menopelillä liikkeellä, mutta erona se, että tässä ei ole ihan oikeat mittakaavat. Sitten kun päästään perille, niin mä yritän peruuttaa tän. Tai en mä tiedä. Katsotaan millainen fiilis mun on silloin. Yrittäisikö peruuttaa tän niin kuin oikeasti paikalleen ton peräkärryn VR:ssä. Mutta se on kyllä noin... Tää resoluutio tässä on niin huono, että noiden taustapeilien katsominen on kyllä vähän niin ja näin. Mä voin just vilkaista, että onko tossa niin kuin mun vieressä autoa. Mutta sitten... Senpä lisäksi se, että ei oikeastaan kauheasti saa mitään selvää. Mä oon niin paljon laittanut tunteja tähänkin peliin. Ei mitään järkeä, mutta usein mä kuuntelen podcastia samalla. Tai äänikirjaa tai jotain sellaista. Mä oon käyttänyt paljon ja pitkiä aikoja siihen, että mä oon kuunnellut. Jaha, ja tietulle. Ranskalaiset perhana. Tosiaan Itä-Euroopassa, kun ajaa tällä, niin siellä on semmosia uudenaikaisempia tietullimestoja, että sä ajat läpi vaan ja siinä on varmaan sitten kyydissä joku semmonen skanneri, että se ottaa sun tiedot talteen ja sitten sä ajat läpi vaan ja sitten toisessa päässä sä ajat samalla tavalla läpi vaan ja sitten kyllä tietää, missä keneltä sitten menee velotus tietulleihin. Ylipäätään mun mielestä tietullit on tosi paska idea. Mä ymmärrän sen ahtaissa kaupungeissa. Esimerkiksi kun Helsinkiin on ehdotettu tietulleja, niin tiettyinä aikoina Helsingissä mä ymmärrän ainakin sen logiikan, mikä siinä on. Joskin sitten on otettava huomioon se, että siinä täytyy olla tietyt erityisryhmät, jotka täytyy ottaa huomioon. Esimerkiksi liikuntavammaiset ihmiset ja kaikki sellaiset, että niiden pitää päästä liikkumaan ilman niitä tietulleja.
Mutta tota, ymmärrän niiden idean, mutta tämmöinen, niin kuin, että mun käsittääkseni kai Ranskassa on tällaisia ihan niin kuin valtateitä on tehty yksityisellä rahalla ja sit otetaan vaan tietullit, niin kyllä mä katson, että infrastruktuuri, tämän tyyppinen infrastruktuuri on niin yhteinen tärkeä asia, että sen mieluummin näkee yhteisellä, yhteiskunnan rahoituksella tehtynä ja sitten se on vapaasti käytettävissä kaikille. Mut mä onkin tämmönen fillarikommunisti. Ai oliks kaupunkipyörä sosialisti taisi olla kans yksi uusi. Mä oon kyllä nimenomaan sellainen, koska mä en oo kommunisti, vaan mä oon nimenomaan on hyvinkin reaalisosialisti, joka tota noin, mä en kaipaa sosialistista utopiaa, jossa kaikki kapitalistinen on kiellettyä, vaan sellaista niin kuin, yhteiskunnallisen vastuun ja yhteiskunnan infrastruktuurin kehittämiseen ja heikompi osasten huolehtimiseen perustuvaa realistista politiikkaa minkään utopioiden ja sellaisten sijaan, mitä itse asiassa Suomessa, minkälainen systeemi Suomessa pitkään on ollutkin, vaikka sitä nyt murennetaan. En mene politiikkaan sen enempää, mutta siis tota, fillari, tai siis kaupunkipyörillä mä kyllä ajan. Et siinä mielessä kaupunkipyörä sosialisti on mulle itse asiassa paljon sopivampi termi. Pois tieltä tästä ajan minä. Kerran piruuttain kokeilija ja täysiä päin tuollaista puomia, että mitä tapahtuu, ja rekka vaan pysähtyi siihen. Ei ehkä kaikki realistisinta, mutta ymmärrän, minkä takia tässä pelissä tapahtui justiinsa niin. Edessä menee poliisi, nyt täytyy olla korrektia esimerkiksi tehdä tämmösiä. Hui saakeli. Huh! Toi ei ollut nyt kauhean vastuullista ajamista poliisilta. Just ja just eihin pysähtyä. Ei se ollut kauhean vastuullista ajamista minultakaan, mutta on silleen, että aika hazardi kaistanvaihto tolleen niin kuin poliisilta keskellä moottoritietä. Ne sivu- ja taustapeilit on siinä ihan syystä. Ei se kuule enää, se meni niin kauas. Yllättäen ei ole tullut pelattua paljon yhtään sitä Fernbussia, joka on vähän niin kuin Eurotruck, mutta ajetaan semmoista halvobussiyhtiön busseja ympäri Eurooppaa, tai ympäri Saksaa itse asiassa siinä oli, joskin siihen on tullut laajennus, että se meni, menikö se Itävaltaan vai menikö se just Ranskaan sekin. Mut se oli tota vähän silleen, että no ette kyllä oo parantanut sitä peruspeliäkään vielä ihan niin paljon, että te nyt ansaitsi sitten laajennusrahat. Mut sitä on tosiaan tullut aika vähän. Pitää ehkä joku päivä testailla sitä. Siinä oli joku, että se oli vähän epämääräinen se sen meininki. Vaikka ideasta tykkään kovin. Myös Bus Simulator 18 on tulossa, mikä vaikuttaa erityisen mielenkiintoiselta sen takia, että siihen voi helposti tehdä omia kaupunkeja, niin mä odotan sitä, että modaajat rupeaa tekemään kaikkia niin kuin olemassa olevia kaupunkeja ja tota, sit voi ruveta ajaa realistisia reittejä Bus Simulatorilla, niin kuin kaupunkibussireittejä. Koska jostain syystä kaiken tylsän ja epäkiinnostavan simulointi on äärimmäisen kiinnostavaa ja jotenkin hauskaa. Tätäkin mä oon pelannut nyt taas viime päivinä, menisin sanoa hävettävän monta tuntia, mutta en mä nyt tiedä, onko siinä mitään niin hävettävää. Mutta just kun tää tees näin Jeff Favignanon videosta, että tämmönen
laajennus on tullut niin, ja katsoin, että miten tämä toiminen. Mä olin silleen, että ah, toi näyttää niin mukavalta rekalta ajaa, että tätä mä haluan kokeilla. Ja niinhän tämä onkin. Just pitkälti sen takia, että kun tämä niinku, tää kiihtyy ja tämä pysähtyy. Kun noiden, siis okei, sehän on ihan realistista, että noi tollaset perinteiset rekat, jos niillä on painava kuorma persiissä, niin niiden kiihdytykset on aika silleen varovaisia. Mutta tulee vähän semmonen, että no, usein tulee semmonen tuskahdus, että mene. Tietysti kun täällä painaa näillä rekoilla, kun on 90 rajoitus, niin, tai rajoitin, niin kyllähän noi autot vieressä saa tälläkin semmoisen mene fiiliksen, mutta ainakin tää kiihtyy. On melkein niinku sellainen rekkojen formula, että se kiihtyy ja se pysähtyy. Muuten se on aika, ei välttämättä ole sen ihmeellisempi auto, mutta koska ei Formula 1 auto nyt olisi niinku tämmöisenä kaupunkiautona olisi kauhean innostava, mutta siinä näyttäisi pelissä niinku rajojen ohi pystyy ajamaan ihan silleen heittämällä vaan. Mä en itse asiassa muista, missä vaiheessa me siirryttiin, tai mä en kiinnittänyt huomiota, että missä vaiheessa me siirryttiin Saksasta Ranskan puolelle, mutta näitä saakelin tietulleja on joka välissä. Tietysti tekeehän nyt jotain. 29 euroa. Se on muuten aika kallista. 29 euroa, että saat ajaa paikasta A paikkaan B. Mitä? Mihin mä osuin? Jaha. Ja nyt on sitten damageakin jossain. En mä kyllä nähnyt ketään missään. Saisivat varoa enemmän, koska tietenkään se ei ole minun vikani, koska mulla on iso kallis auto. Muhun pätee ihan eri säännöt. Mm-hmm. Iso monimutkainen liittymä. Katsotaan sitten. Mennään oikeassa vaiheessa pois. Ilmeisestikin tuosta ulos. Ja näihin joskus nämä noin dieselkoneet jopa hyyty. Mutta tää kyllä. Ja sen, mä oon ollut semmosen tyypin kyydissä, joka on ammatiltaan rekkakuski, mutta sit sillä oli semmonen vanha rotisko, entinen urheiluauto, niin kuin ainakin jonain henkilöautonaan. Niin se oli hauskaa, kun tietysti kun se ajaa rekkoja niin kuin X määrää tuntia päivässä tai pitkiä reissuja, pitkiä aikoja ja muuta, ja siinähän tottuu niin kuin Eurotrackiakin pelatessa, että joo, jahan valo vaihtui kaasupohjaan, että kyllä se siitä sitten pikkuhiljaa kiihtyy. Niin sit kun istuu semmoisen tyypin kyydissä, kun se ajaa semmoista vähän urheilullisempaa henkilöautoa, niin ne oli kyllä aika, ne oli ne liikkeelle lähdöt, oli lievästi sanoen aika vauhdikkaita. Tällä, että tätäkin täytyy ajaa ihan eri ajatuksella kuin normaali rekkaa, koska tosiaan jos iskee vaan kaasun pohjan, kun valo vaihtuu vihreäksi. Varsinkin jos ei ole taakkaa perässä, niin tämä on kyllä kaikki ylin, tai nopeusrajoitukset on kyllä ylitetty sitten ihan hetkessä.
Niin mä menisin aikaisemmin puhua siitä, että onko se sitten hyvä juttu, jos ammattiautoilijatkin saa kaikenlaista automatiikkaa autoihinsa, mutta totta kai se on, mitä mä oikein selitän. Kaikki, joka tekee autoilusta turvallisempaa, on hyvä asia. Ja siis kyllä mä oon huomannut, että pääosin noin pitkän matkan bussit nykyään, niin niissä alkaa olla kaikkea, että eipä ne kuskit kauheasti jalkaa. Oho, nyt toi on kyllä liian lähellä toi. Mun pitää poistua tästä. Niin kun ne ajaa pidempää matkaa, niin eipä ne pahemmin kyllä jalkoja polkimilla pidä ne bussikuskit siinä, kun painetaan moottoritietä. Eikä kyllä pitkän matkan bussikuskit enää mitään mitään vaihdekeppejäkään kolistele. Että sen puolesta mä oon itse asiassa miettinyt, että bussikuskin homma voisi olla semmoinen, mitä mä joskus voisin vaikka ruveta tekemään. Sinne on varsinkin kaupunkibusseihin, mun käsittääkseni on aika paljon, ainakin jossain vaiheessa sinne oli paljon kysyntää. Mutta tietysti bussikortti olisi aika HC-investointi, että siihen mulla tuskin on varaa. Että sit pitäisi jotain muuta kautta. Mutta siis tosiaan normaalikortin mä ajattelin ajaa takaisin ihan sen takia, koska se helpottaa työllistymistä aika monellakin tapaa. Ja sit se helpottaa kaikenlaisia logistisia juttuja. Niin kuin semmoisissakin työpaikoissa, joissa ei aina tarvi ajaa autoa, mutta sitten jos joskus on joku auto, jonka rattiin voi hypätä, niin onhan se. No tietämä on isompi auto kuin sinä. Noin, hyvä. Se on tietämä, olin isompi auto kuin se. Jaha. Taikajarrut edellä. Onneksi mullakin oli sen verran hyvät jarrut, ettei. Vältyttiin henkilövahingoilta. Ja tämmöisessä tilanteessa, jos mä olisin normaalissa rekassa, niin mä olisin aika huolissani, että jaksaako se näin hitaasta vauhista enää nousta tuommoisen pienen nyppylän yhden. Noi tekoälyrekat toki kulkee, ne kulkee ihan kiskoilla, niin, mutta että noin miten olisi sitten siinä tapauksessa, että olisi normirekassa tuossa, mutta tämän kanssa ei mitään häikkää. Nyt taas sellainen tiukkakin kiihdytys ja sanotaan heipat mulle liikenteelle. Mä en tiedä, onko se mahdollista, että se Teslan rekkanuppi oikeassa elämässä tulisi olemaan näin tehokas. Mutta kyllä ne ilmeisesti ne speksit sitä on, ja kun nimenomaan siinä on se, että sähkömoottorissa on sitä vääntöä. Mä pistän Janin katsoa tätä videota, kun se tietää autoista, niin se saa katsoa, että näyttääkö tämä niin kuin edes semimääräisesti realistiselta. Joo. Bordeaux! Taas jännittäviä kaista tsumplauksia. Mun käsittääkseni, että Eurotruckissa kyllä tää niin kun fysiikka on siinä mielessä helpotettu, että tässä nämä esimerkiksi peräkärryt, vaikka menis aikamoista vauhtia aikamoiseen mutkaan, niin ne ei kovin helpolla kaadu. Oikeassa elämässä ne saattaisi paljon herkemmin kyllä, tai olla paljon oikukkaampia tai temperamenttisimpia siinä suhteessa. Mutta kyllä mä oon tässä, sanotaan pelin edukseen, että kyllä mä olen hätäpäissäni dorkailullani myös kaatanut näitä rekkoja. Että katsotaan muuten, onks toi. Oho, mä otin screenshotin. Mä en näe mun näppistä, niin mä hamuilen. There are no short messages. Tämäkin 0% peräkärryssä, mikä on hyvä, koska
rekassa nyt vähän on, kun on ollut noita yllättäviä tilanteita, mutta peräkärryssä kun ei ole, tai peräkärryssä tuossa vedettävässä kuormassa, kun ei ole damagea, niin saa täydet fyffet ja täydet XP:t. Jaha. Voi. Aika, mä en ole nähnyt aikaisemmin tollaista. Tätä on päivitetty aika paljon, kun mulla on ollut pitkä tauko siitä, kun mä oon pelannut Eurotruckia, niin tuohan oli. Se oli aika realistisen näköinen kolari skenaario, vaikka se varmaan onkin ihan staattinen, mutta silti. Mä oon muuten ollut kerran moottoritien pientareella, tai no itse asiassa jännittävämpi vaihe siinä oli, että me oltiin ikivanhassa pakettiautossa keikkamatkalla, koska keikkamatkat on mitä on. Mä olin tekemässä ääniä klubikeikalle. Ja tai sitä sanottiin festivaaliksi, mutta oikeasti se oli semmoinen klubi-ilta. Se nimi oli Fingerpori Jazz. Mä olin siellä tekemässä äänihommia. Niin me mentiin sinne tietysti, koska niin kun kaikki tämmöiset keikat tehdään mitä epämääräisemmillä autoilla. Se oli vanha Dodge pakettiauto, jossa oli takapenkkien tilalla oli kaksi lautaa, koska totta kai. Ja no, voitte kuvitella, minkälainen turvavyötilanne siellä oli. Selkänoja sentään oli, ja se oli vielä pehmustettukin, mutta se istuinosa oli korvattu kahdella laudalla. Tosi paljon tavaraa sinne mahtui, että senhän takia se niiden keikka-auto olikin, mutta joo. Ajetaan. Totta kai mahdollisimman täydessä vauhdissa ja varmaan vähän ylinopeuttakin. Ajetaan Tampereelle päin moottoritielle. Ja sitten mä rupean miettimään, että täällä on ruvennut kuulua jo joku aika sitten jotain semmoista kummaa huminaa. Ja nyt se muuttuu semmoiseksi ujellukseksi. Ja kuinka hitossa täällä on näin kova äänistä. Että onko täällä koko ajan mukaan ollut näin, kuulunut näin kovaa jotain. Ja sitten yhtäkkiä kuuluu kauhea pamahdus. Ja auto vähän huojuu sivulta toiselle. Täytyy antaa pisteet meidän kuskille, joka siis oli yhden yhtyeistä rumpali. Ja se se on ajanut niin kuin yli 50 vuotta keikka-autoja. Joten sille on tapahtunut kaikkea teillä, niin se sai pidettyä auton hyvin hallinnassa, vaikka se vähän meinasi ruveta heittelehtimään. Ja autotien sivuun siinä toinen etupyörä muistaakseni vasen on mennyt niin tuusan riekaleiksi kuin vaan niin kuin rengas voi mennä. Et siinä ei ollut oikeastaan mitään muuta kuin vanteet jäljellä. No, eipä siinä mitään kuin vaihtamaan. Mutta sitten onkin skenaario, että me ollaan niin kuin vilkkaasti liikennöidyn moottoritien kyljessä. Onneksi sentään kesäaikaan niin ei tullut kylmä ja ei ollut niin liukasta. Niin siinä sitten kyhjötettiin melkein tunti, kun ne puuhas sitten sitä renkaan vaihtoa. Että se oli aika HC olla siinä, kun sitten rekat ajaa justiinsa täyttä vauhtia ohi ja autojakin menee sinne. Ja sitten siinä oli vielä niitä, siinä oli tosi isojakin renkaariekaleita siinä tiellä. Ja sitten oli vielä samalla vähän sellainen, että no toivottavasti noista nyt ei mikään singahda jonkun ohittavan rekan pyöristä niin kuin meitä päin, koska siinä voi sattua. Ei tuolla ole Havre. Se on se Aki Kaurismäen leffa. Oho. Mä ihmettelin, mikä tuolla yläkulmassa oli. Niin meinasin ajautua pois kaistalta. Se oli saving-nappi. Mä vaan ihmettelin, mikä tuolla välkkyy. Tai saving-ilmoitus. Olisi ehkä voinut tuolla äskeisellä bensa-asemalla pysähtyä, koska nämä sähkörekathan on sellaisia, että nämä nimenomaan bensiiniä tai dieseliä ottaa. Tää on niin hiljainen tää auto, että tuntuu silleen, että no, eikö tää nyt kulje ja eikö nyt vois niinku, eikö vois oikeesti kulkea sit, kun pikkuautot kulkee 1100 ohi, niin on silleen, että mini. Mut kyllä me mennään ihan säännönmukaista ja lain sallimaa 90 kilometriä tunnissa. Mini.
ei ole enää pitkä matka perille. Kaistalle, kun se on vähän korrektimpi kaista tällaiseen matka-ajamiseen. Mutta joo, se olikin ehkä niin kuin tapahtumarikkain keikkareissu muutenkin, mitä sinä päivänä olisin. Kävin muun muassa sellaista, että sit kun oli tarkoitus lähteä, niin kyseinen keikkakuski huomasi, että se oli unohtanut valot päälle ja akku oli loppunut ja auto ei käynnisty. Ja siinähän sitä sitten. Ja sitten joltain ei ole kadonnut avaimet ja yksi oli niin kännissä, että se meinasi oksentaa sinne autoon. Ei kun ei se meinannut oksentaa, se meinasi kustaa sinne autoon. Ja siinä vaiheessa, kun me oltiin jo niin kuin monta tuntia kaikesta myöhässä ja mä en ollut saanut ruokaakaan siinä päivänä, kun mä en ollut ehtinyt syödä, kun bändit vaan vaihtuu ja koko ajan täytyy husata ja hääsätä jotain. Niin tota, mä olin siinä pisteessä, että kun se yksi niin aivan uskomattomassa perskännissä oleva tyyppi oli niin kuin vähän silleen, mä kuseen kohta housuun, kun ollaan moottoritiellä, ei nyt voi vaan pysähtyä, niin mä olin silleen, että jos toi tyyppi kusee housuun, niin silloin kun me, sitten kun me pysähdytään niin kuin tien vierustalle selvittämään asiaa, niin mä jatkan kävellen. Ihan sama, vaikka olisi 100 kilometriä matkaa, niin mä jatkan kävellen. Onneksi näin ei kuitenkaan tapahtunut, koska se olisi ollut vähän orpaa olla jossain maantiellä X kamojen kanssa 3-4 aamuyöstä. Mut joo, se oli stressaavin keikkamatka, millä on ollut. Mä en itse asiassa ollut ihan hirveästi keikkamatkoilla, koska mä en kauheasti tee live-äänen toista hommia, koska ne tuppaa olemaan tollasia. Täällä näköjään yleinenkin tilannopeus on aika paljon pienempi kuin sallitut 130 kilometriä tunnissa. Ehkä siellä on joku rekkatulppa edessä päin. Ketkään ei kulje kauheasti tän nopeampaa. Tai ei ole oikeastaan. Tätä on itse asiassa jopa vähän hitaampaa, koska mä tunnun saavan edellä olevia kiinni. Auringon lasku paistaa ihan. Siellä menee juna! Mä muistan, onko tässä aikaisemmin ollut junia tässä. En tosiaan ole pelannut tätä pitkään aikaa, niin tähän on tullut kaikkia hienoja pieniä päivityksiä. Ja tää Ranska on DLC-lisäkartta. Ei tullut alkuperäisen pelin mukana näin. Ja mulla on myöskin se Skandinaavia-lisäkartta, mutta se Skandinaavia oli kyllä sinänsä aika pettymys, että se itse asiassa katto aika pienen osan Skandinaaviaa, että se ei mene. Siinä on Norjaa, Ruotsia, Tanska sinun kokonaan. Mutta Norja ja Ruotsikin leikkaantuu jo kauan ennen kuin pääsee oikeasti pohjoiseen. Ja tota, Suomea siinä ei ole ollenkaan. ProMods on tietysti se yhteisökehitteinen kartta lisäpalikka, mutta siihen tarttisi tota noin sen Italia laajennuksen kanssa DLC:nä ostaa. Ja mä oon vähän silleen, että mä oon ehkä maksanut tarpeeksi rahaa tästä kokemuksesta. Niin siksi nyt on vaan nää niin kun pelin oletuskartat ja sitten ne kolme lisäosaa, mitä mä oon ostanut. Mä oon ostanut Going Eastin, joka menee niin kun Itä-Eurooppaa kohti enemmän. Ja sit mä oon ostanut Skandinaavian ja sitten vielä Vive la France, Ranskan, missä ollaan juuri nyt. Mä en muista, kumpi tuli ensin, tää Vive la France vai Skandinaavia.
tota on pikkuhiljaa tullut perille. Tuolla on 1 tunti 43 minuuttia, ja koska tämä menee aika paljon, tämä taitaa olla niin kuin mittakaava ja ajankulutus taitaa olla niin kuin kymmenesosa, tai 1:10. Niin tota, mä en tiedä, tämä näyttää varmaan, nämä mun VR-tallennukset tuppaa olemaan aika huonolaatuisia. Pysähdytäänpäs muuten piruuttaen huoltoasemalle tankkaamaan meidän täyssähkörekkamme, koska kuinkas muutenkaan. Niin tota, mut joo, nämä tallenteet ei ole yleensä ihan kaksisenlaatuisia, mutta toi auringonlasku kieltämättä näyttää ihan näpeältä. Näin tankkaamme sähkörekkaa. Sopikaamme, että se on sähkön latausta. Ja nyt on kulunut. En tiedä vaan yhden ihmisen, jolla on Tesla ja sekä ei kuulu mihinkään välittömään tuttava piiriin, niin tota, niin en osaa sanoa, että kuinka kauan Teslan lataaminen kestää, ja tämmösen rekka Teslan virtavaatimus nyt on aika paljon isompi kuin jonkun perus perheauto Teslan, niin tota, niin mahtaa kestää. Näin, tankki täynnä. Dieselit valuu vaan batteri tai akku arsenaalin päältä maahan ja sotki kaiken, mutta kummasti se dieselin virtaus niiden akkujen päällä vaan niinku latas ne ihan ennätysajassa ne akut. Jännä homma. Mitenköhän se silleen? Missään nimessä tietenkään tai minkäänlaista niinku realismi-immersiota rikkonut. Missään määrin. En tiedä, varmaan tähän saisi jonkun Unlimited Fuel modin, mitä itse asiassa tämmösen kanssa voisi käyttää. Tuo niin kirkas toi laskeva aurinko, että se vähän rupeaa särkeä mun silmää. Mikä on ihan silleen niinku, se ei ole kiva, että se särkee silmää, mutta se on ihan lystikästä, että VR:llä sit pystyy semmoseen tota noin kokemuksen toistamaan. Mutta nyt me käännytään onneksi poispäin auringosta. Vai käännytäänkö? Kuinka paljon me oikein tällä poistumisväylällä käännytään? Vastaus, aika paljon. Aha, tää oli tämmönen poistumisväylä, sepä jännittää. Oho, täällä olikin 50. Nopeusrajoitus. Kuinka häkellyttävää. Ja niinpä tietysti, kun poistutaan tuolta valtatieltä, niin... Hei, onks tossa tommonen... Onks tossa tommonen pikaväylä? Ei vaan... Mitä ihmettä? Joo. Tässä on tämmönen pikaväylä. Ja mä osuin tuolla oikealla reunalla noihin tolppiin, mikä itse asiassa on yllättävää, että mä en oo tehnyt jotain tollasta enemmänkin, koska tota, tää on oudokseltaan aika hankala arvioida näitä mittasuhteita noin VR:ssä. No. Jäin keskittymään vähän liian moneen asiaan päällekkäin. Lähettiin, kun oli hyvin varhainen aamu ja nyt hämärtää ilta, joten tämähän oli oikein tämmönen eeppinen road trip. Normaalista rekoissa mulla on taipumus modata, tai siis tuunata mun rekkaa
silleen, että siinä on kaikki mahdolliset halogeenivalot. Niin silleen, että se on niinku koomisen kirkas ne pitkät valot. Mutta tässä on ihan kohtuulliset pitkät valot ilman koomista modaamistakin, koska tähän ei pysty, tätä ei pysty tuunaamaan tätä Teslaa. Jaha. Mikä ihmeen liittymäsysteemi se tämä tämmönen? Hulluja noi ranskalaiset. Tai no, jos viittaa Asterixiin, niin pitää sanoa, että hulluja nuo gallialaiset. La Rochellenkin läpi on, no onhan täällä sentään 50 nopeusrajoitus. Me jo ihmettelen. Hetkinen, tästä käännytään. Rakennukset kieltämättä on ranskalaisen näköisiä. En ole koskaan ollut La Rochellessa, niin en osaa sanoa niin tarkkaan. Mutta näyttävät geneerisellä tavalla lystikkään ranskalaisilta. Otetaan. Käännökset tulee reilumman käden kautta, niin ei kolhita peräkärryä. Toivon, että mä en kolhinut sitä tossa. Joo, en kolhinut sitä tossa. Siinä tietullinkaan kohdalla, mikä on oikein mukavaa. Aletaan päästä toimituksen kanssa perille. Jos oikeasti jaksasit seurata tätä tänne asti, niin kiitän seurasta. Lentosimulaattoreita sitten taas seuraavalla kerralla. Nyt on Pride-kuukaus, niin se aiheuttaa sitä, että mä oon tosi paljon liikkeellä kiertämässä Pride-tapahtumissa ympäri Suomea, niin sen takia tää kesäkuu tulee olemaan varmaan vähän vähemmän aktiivinen lentosimulaattoristriimien suhteen, mutta kyllä niitäkin tässä tulee. Mä itse asiassa oon tän tallentanut jo hyvissä ajoin, että mä en edes tiedä missä vaiheessa mä julkaisen tän varsinaisesti tän videon, niin luultavasti jossain semmosessa vaiheessa, kun on ollut jonkun aikaa lentosimulaattoristriimistä ja mä en pysty vähän aikaan tekemään lentosimulaattoristriimiä, niin jotain sisältöä, ettei kanava ihan sentään kuolla kuukahda. Ja nyt me ei ole ylinopeutta. On todella hankala pitää noin korrektissa nopeudessa. Joo, no niin. Hienosti. Ja sinäkin siellä. No joo, noilla on etuajo-oikeus, mutta sen tilannenopeus tuntuu olevan aika liioteltu, etten sanoisi. Tämän Eurotrack Simulatorin VR-tuki on muuten kehittynyt ihan valtavasti siitä, kun mä puolisen vuotta sitten ekaa kertaa kokeilin sitä. Se oli oikeasti aika, en nyt sano pelaamiskelvoton, mutta se oli aika roisia, se pyöri aika huonosti. Mutta nyt tää on ollut todella itse asiassa yllättävän miellyttävä kokemus. Joskin kun tässä on se, että kun on niin tuttu ympäristö, niin siihen nähden ja me otetaan, mä otan sen nyt play it safein, kun mä en jaksa lähteä riehumaan minkään peruutusten kanssa. Vaikka itse asiassa tää on semmonen paikka, missä olisi ollut kohtuu hyvin tilaakin tohon peruutukseen. Nyt täytyy vaan varoa, ettei me silleen linkkuun, että toi peräkärry sit viime hetkessä ottaa jotain damagea sen takia. Mut joo, nyt tää oli lähestulkoon niin kuin miellyttävä. Nyt täytyy hetkinen henkistä mentaalikikkailua, että mihin suuntaan mun täytyy kääntyä, että toi peräkärry kääntyy siihen suuntaan, kun mä haluan sen kääntyä. Siihen on hyvä niin kuin hyvä nyrkkisääntö on se, että aina siihen toiseen suuntaan, kun mikä aluksi tuntuisi loogiselta, niin sillä mä jossain vaiheessa opin parkkeeraamaan täällä jo ihan niin kuin silleen kohtuullisesti. Nyt mä kyllä sössin tän alun alkajaisen
lähestymisen, mutta kokeillaan sitä tälleen. Väännetään se näiltä paikkeilta. Oho, nyt mä polkasin taas liikaa tota. Ah, hitto, tää niinku, tää niin herkästi lähtee tota, lähtee loikkaa eteenpäin tai taaksepäin tää. Hyvin kauan oli semmonenkin, että mä en edes yrittänyt parkkeerata tässä. Nyt just toiseen suuntaan. Onneksi on tällainen ratti, jossa on oikeasti niin kuin 600 astetta tätä pyörityssädettä. Niin. Trailer damage, no niin. Tänne asti pääsin niin kuin noin hyvin ja sitten tuli. Mutta tää on hankalaa, kun noi peilit on niin matala resoluutioisia. Ja siis mä en oo myöskään kauhean hyvä tässä. Mut nyt se on siinä. Parkkijarru. Vaihde neutraalille. Ja T. Missä on T? Tossa on T. Mä saan miinuksia siitä, kun mä varjoituin 1% sitä. Aha! Tässä näytössä ei näykään nuo tilastot, joten joo. Katsotaas, mitä se sanoo. Good work! Se sanoo. Noni, mutta hei, kiitoksia kaikille seurasta. Minä päätän tämän tähän ja VR-matskua sitten seuraavan kerran, kun tulee seuraavan sukupolven VR-laitteet.